Thank you.
baby. Don't jump. Don't kill a friend. Don't kill a friend. Don't kill a friend. That's my first comment. Mä voin niinku tehdä mitään, mä en voi spawnata. Enkä voi vaihtaa paikkaa. Miten tässä nyt pääsee sinne? Hei nyt mäkin tuon. Mitä tapahtui? Kuoliks? Hyppäis. Eikö se ragi kuitte? Terve.
Voi vittu. Oi, oi hep. Aha. Mitä? Mitä tässä tapahtuu? Hetkinen, hä? Se vaan... Näkiks kaikki to? Joo, mä näin. No mä olin boomissa, mutta kyllä mä näin. Mitä vittu? Mitä? Mitä? Äijä. Mitä? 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 Mitä vittua täällä tapahtuu? Mitä vittua? Jätkää, kun sä olit ottanut siltä niinku jonoa. Hei, mitä mä vapaudun? Mä vapaudun nyt. Mä ainakin sä oot ottanut vähän niinku surikkelia. Witch down there. Go witch. Take a shower? No. Shower gamer, gamers don't shower. Real gamer. Take shower? Doesn't shower. Why not? No. Because they game hard, so they don't. They have no time to shower. Hey. Gamer? Come on.
se on mennyt tänne omista puolista. Sulle tarvii ehkä niin tulla.